Heipä hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Kuten ainesosista näkyy, niin tälläkin videolla leivotaan. Eli tehdään pätkismokkapala piirakka. Tai no niin, pätkismokkapalat. Ja siihen tosiaan tarviimme 150 grammaa voita. Ja sitten mä en aivan koko pussia käytä näitä pätkiksiä, niin sulatetaan, koska mä haluan sitten osan vielä niinku rouhia sinne taikinahan. Elikkä voita 150 grammaa, sitten mulla on tässä 140 grammaa, eli pussillinen näitä pätkispaitseja. Sitten mulla on 2 desiä tuolla maitoa. Sitten sinne tulee vaniljasokeria, 2 teelusikkaa. Sitten leivinjauhetta, 3 teelusikkaa. 4 kananmunaa. Ja sokeria 3 desiä. Ja vehnäjauhoja 5 desiä. Ja tietysti 3 ruokalusikallista kaakaota. Ja sitten päälle mä halusin laittaa, mä mietin, että nonparellit on so last season, niin laitetaan siellä suklaarakeita. Niin mä laitan sitten nämä siihen päälle. Ja tietysti, mikä tekee mokkapala, niin kahvia. 5 ruokalusikkaa. Ja tommusokeria tulee siihen päälle sitten 4 desiä. Mutta eiköhän aloiteta pohjasta tekemään. No niin, siellä mulla on se 3 desiä sokeria ja 4 munaa. Eli nämä nyt sitten pitää vatkata kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi. Ja mä tänne laitoin jo valmiiksi ja sekasin. Eli täällä on 5 desiä vehnäjauhoja, 3 ruokalusikkaa kaakaojauhetta, 3 teelusikkaa leivijauhetta, 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Ja sitten mulla on tosiaan tää maito tässä. Ja tänne kattilahan mä laitoin valmiiksi josta 50 grammaa voita. Että se sulatetaan sitten sen jälkeen kun mä oon vispilöinyt nämä kuohkeaksi. Tää palataan sitten, mä en taas kuvaa tätä, kuuluu niin hirveä meteli, mutta ottaa valmiiksi jo korviin, niin palataan kohta. No niin, se olisi siinä vaahdotettu. Ja nyt tosiaan mä paan sen tuon syrjähän, niin sulatetaan tämä voi ja sitten nuo pätkikset. Mä tuohon muutaman palan laitoin, että mä nuo sitten rouhin sinne vielä taikinan mukahan. Mutta aloitetaan. No joo, piti sitä laittaa vähän isommalle, että alkaa tää hella käymähän. Se oli mulla 5. Mutta tässä vaiheessa voitaisiin nyt laittaa uuni päälle 200 astetta. Ettei sitä tarvitse sitten venailla Tosiaan nyt tuo rasva kun sulaisi tänne. Mä ajattelin, että se olisi ollut niin näppärä, että laittaa pienelle se vaan, ettei se rupea kiehumaan, mutta unen näin. Todellakin unen näin. Jos laittaa nämä nyt tänne. Tai no hitsi. Jääköön nyt tänne toisella kerralla. Mä paan koko pussin tänne. Kun tuossa ohjeessa oli, että tää olisi pitänyt tehdä ensin ja sitten vaarottaa munat ja bla bla bla. Mutta kun mä en oikein nyt luota siihen, että kuinka nopeaa tää jähmettyy. Tää hommeli, jotta nyt on ainakin vahrotettu tuo munasokeri tuonne. Jotta muistan silloin viimeksi mä tein sitä kääretorttua, niin aika nopeaa jähmetty se, kun se piti sinne
tuorejuustohon sitten seatan, niin mulla myös mennä lusikka vääntyy. Mutta toki nyt täällä on rasvaa. Siitä on niin pitkä, kun mä olen mokkapaloja tehnyt. Ja näin poispäin. Ja kun tänään saisi olla vissiin liian kuumaa sitten tuonne, kun tää laitetaan ihan viimeisenä tuonne. Ja pikkuhiljaa sinne sulaa. Yes. Hienoa. Varmaan voi sitten asiassa laittaa levyn pois päältä. Kyllä tää tänne sulaa tuota. Juu. Oi, ja haisee pätkis. Voi että. Niin se on se pätkis kääretorttu, mikä mä tein silloin joskus. Niin. Tosi ihanaa, että näistä pätkiksistä on tullut justiin näitä minibaitseja, jotta tarvitsee niitä patukoita pieniä ja piliputa. Näitä reunoja myöre. Tuolla on jotakin kökkärestä vielä. Se voi, että kun voi ottaa tällainen pieni pyörittely tuohon mun ranteeseen. Se oli siellä sulaneena. Ei se kauaa mennyt. Paan sen nyt tänne syrjään. Ja muistetaan, että tuo levy on kuuma. Sitten jos mä tekisin näin päin. Käännän teidät taas sinne ourolle puolelle. Mutta joo, te näette siitä, että tää levy on kuuma. Eliskäskäs. Täällä nyt on nämä meidän jauhot ja nämä seattuna. Niin ihan pienesti tänne vuorotellen nostella ja sitten tää 2 desiä maitoa. Että vältetään vatkaamista. Että vain pyöritellä. Jostakin ole taas pitäisi siivilöörä, mutta en mä nyt sitten tiedä. Kaipa tänäänkin menee. Mulla olisi ollut kyllä sihivilä tuossa, mutta vuorotellensa jauhoseos, maito ja sitten vaan kaapimella täällä se tänne pyöritellä, että välttää sitä vatkaamista. Laittaa tuo loppu. Ja loppumaito. Tää kaavin on kyllä hyvä tähän. Tää on reunoja ja pohjia myöre. Nyt jestas sattuu tuohon mun ranteeseen. No jestas. Oh. Se on hänessä.
Ja sitten tämä, se on nyt ton näköistä. Niin nyt sitten tämä. Tästä ei ole liian kuumaa. Koska mä antaa sen vähän jähtyä, niin mä laitan tähän leivinpelliin ja palataan ihan kohta takaisin. No joo, kyllä tän olisi hyvinkin voinut ilmeisesti tehdä ihan aluksi. Täällä on tää rasvaa kumminkin aika kivasti. Mutta no, mennähän tällä. Ja nyt. Laitan tämän tänne. Kaavin kaikki. Sitten seatahan. Maistoin muuten tuossa lusikasta äsken, niin herran jästästä oli hyvä. Seatahan se hyvin tänne. Ei hirveästi tätä vatkuloa taas nostellaan, vain tuolta värikin muuttuu. Olisikohan se siinä? Nyt sitten tuo pelli tuolta. Sieltäkin kaavitahan kaikki arvokasta tavaraa. Tasaisesti ja otetaan vähän tosta saa nähdä. Se olisi siinä. Ja uuni on tosiaan 200 astetta. Ja nyt sellainen 15 minuuttia keskitasolla niin. Ja sen jälkeen sen pitää antaa jähtyä, niin tehdään sitten se päällinen. Palataan kohta. No niin, meidän pohja on siinä ihanan jäähtynyt. Ja mä laitoin tänne kippohon. Siellä on se 4 desiä tomusokeria, 3 ruokalusikkaa kaakaojauhetta, 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Sitten mä sulatin 60 grammaa voita. Ja sitten täällä on tää 5 ruokalusikkaa kahvia. Niin nyt lähdemme sekaamaan nuota. Sekoitellaan ensin nämä täältä keskenään. Noin. Sitten liraus kaffia. Meni melkein puolet. Sitten voita. Puoliska. Ja sekuutellahan tänne. No on loppu. Voi. Loppu kahvi. Sitten seatahan vaan tästä tasainen. Mahdollisimman tasainen. Vähän tuosta kaapimesta pois tuolta
No tuossa ohjeessa ei kyllä olla, pitääkö se olla kylmää vai kuumaa, mutta mulla nyt oli kylmää kahvia. Ja kyllä sitä ennen kuin toi voi oli vähän lämpöistä, niin se sulattaa vähän tuota tomusokeria täällä. Se olisi varmaan siinä. Sitten tuo pelli tuosta. Mä siirrän teitä vähän tonne. Niin. Tähän päälle. Ja nyt tarvitsee kyllä nuolla kaikki täältä. Kaikki pois. Kyllä tää tuoksuu ihanasti pätkis, herra jestas. Ja tuoksuu kyllä edelleen. Ja nyt tosiaan tää levitetään ihan koko pohjan päälle. Ups, sinne valahti vähän. Koputellaan pikkaisen. Ja tähän kaapimehen tuota. Mahdollisimman hyvin reunoille. Ei ne reunapalat huuda sieltä, miksei minulla ole täytettä, päällystettä. Olemme yksin täällä. Oiskohan se nyt nätisti kivasti siinä. Sen näköinen siinä. Ja sitten mä halusin laittaa näitä. Ne oli kivoja. Ja jälkeenpäin katsoin, että irtokarkkihyllyllä oli kans samanlaisia. Mutta mä ajattelin, että mä ostan nyt näitä. Ne on niitä pieniä. Mitähän Smartiesin näköisiä nämä. Niin. Mä nyt paan näitä tuohon rinnalle. Kuinkahan tää nyt olisi helpompi? En tiedä. Ja tulisi vähän joka paikkahan. Kataan niin tällaiset. On niin hitsin hankala. Ja saisin ne vähän joka paikkahan, ettei mikä pala olisi ilman sitten näitä. No joo. Aika hyvin. Annapa tuossa yksi ja tuolla on yksi, ei tässä tonne. Semmonen. Mielestäni näyttää ihan kivalta. Ja maistuu muuten tätä taikinaa, niin oli kyllä todella hyvä ja maistuu pätkis. Tiedän ne nähdä tuossa sitten, kun saa maistettua, että miltä se maistuu. Mutta nyt tää menee huomiseksi jääkaappiin. Ja kun tää on tosiaan
isänpäiväksi kahvin kanssa mä nyt teen tämän. Niin mä huomenna sen leikkoon sitten paloksi ja maistellahan sitten. Jos en mä nyt sitten huomenna maistele itse pientä palaa. Mutta isänpäivän jälkeen sitten kyllä tälle videolle kerron että. Mutta nyt tämä lähtee tonne jääkaappiin kohomettumahan ja palatahan sitten miltä se maistuu.